Eli pieni demo olisi luvassa nyt näistä lukujärjestelmän muunnoksista. Tarkoitus olisi tehdä tämä silleen, että meillä on lukujärjestelmiä muutosta heksasta kymmenjärjestelmään ja kymmenjärjestelmästä binääriin. Ja katsotaan, mitä keksitään siinä muuta sitten, jos jotakin muuta tulee matkan varrella, niin jatketaan sitten siitä eteenpäin. Mutta mä oon nyt aloittanut tämän silleen, että tuolla whiteboardin oikeassa laajassa on 16 ja 10 kantajärjestelmien nämä merkit, joita käytetään. Eli se, mitä heksajärjestelmässä sanotaan aaksi, niin kymmenjärjestelmässä käytettäisiin jo kahta merkkiä, eli ykköstä ja nollaa osoittamaan kymmenen, tai sitä määrää, mitä me kymmenjärjestelmässä sanotaan kympiksi, ja B11, C12 ja niin edelleen. Ne on tuossa vähän muistina sille, että nämä on semmoisia asioita, jotka mulla on jäänyt mieleen jo niin kuin muista yhteyksistä aika pitkään, mutta nämä on sille helppoja miettiä, että tosiaan, että jos katsotte tuota järjestelmää tuossa, niin numerot 0-9 on samat, ja sitten se lähtee vaan niin kuin käyttämään seuraavia numeroita 10 järjestelmässä kohtaan, niin kirjaimia heksajärjestelmässä A, B, C, D, E, F, aakkosten ensimmäiset kirjaimet sitten otetaan avuksi, kun numerot loppuu. Ja näitä voidaan käyttää sitten tälleen, ja meikäläisen niin kuin mielenkiintojen kohteesta, kun aina saadaan esittää arvailuja, niin tässä voitte sitten miettiä, että kun mä otan heksajärjestelmän luvun, jota lähdetään muuttamaan 10 järjestelmäksi, että mistähän tuo olisi idea keksitty. Otetaan merkkejä. Ja otetaan nelimerkkinen luku nyt tähän. Ja tämä on nyt 16 järjestelmän luku. Tavoite olisi tästä siis päästä 10 järjestelmään, että ymmärrettä, minkälaisista numeroista me puhutaan tässä. Ja tässä on nyt, mä oon lähtenyt tätä miettimään aina sillä tavalla, että mietin tätä vähän tälleen paikkakohtaisesti. Mä teen tämmöisen aputaulukon vaan tähän, että pysyn vähän enemmän itse kartalla, että missä mennään. Koska tämä mun järjestelmä tähän, että miten mä siirryn, perustuu näihin paikkoihin. Eli ensimmäinen täältä oikealta, kun lähdetään, niin on kantaluku potenssiin 0. Eli järjestelmän kantaluku 16 potenssiin 0 kertaa tuo määrä niitä yksiköitä, eli C-määrä. Nyt me nähdään täällä, että C on 12 näissä meidän yksiköissä laskettavana. Ja sen jälkeen tehdään tämä sama homma näille kaikille, mutta sillä änskällä, että tähän väliin sitten pistetään plusmerkit. Ja mikä on seuraava kohta, niin se on 16 potenssi 1 kertaa sitten D, eli 13. Ja sen jälkeen 16 potenssi 2 kertaa, nyt sillä on sama C, eli se on taas se 12. Ja sen jälkeen tämä on jo 16 potenssin 3 kertaa A, eli 10. Tämmöisellä kaavalla me pystytään sitten tekemään laskuja näistä muunnoksia varten. Ja tätä voidaan sitten lähteä tietenkin sieventelemään, että 16 potenssiin 0, mikä tahansa potenssiin 0 on 1 kertaa 12. Tuossa sitten 16 potenssiin 1 on 16 kertaa 13. 16 potenssiin 2, sehän on sama kuin 16 kertaa 16. Eli 6 kertaa 6 on 36 ja 6 kertaa 1 on 6 plus 3 on 9. 1 kertaa 6 on 6 ja 1 kertaa 1 on 1. Summataan ja saadaan 6, 15, 2.
Eli 256, hyvin tyypillinen luku, mikä esiintyy monessa kohtaa tietokoneita ja ohjelmistoja. Eli tämä on 256 kertaa 12. Ja siihen vielä sitten päälle tuo 16 potenssiin 3. Eli nyt voidaan laskea suoraan itse asiassa, että se on 256 kertaa taas 1 kertaa lisää se 16. Ja saahan 6 kertaa 6 on taas 36, 6 kertaa 5 on 30 ja sitten siihen tulee 3 lisää, niin se on 33. Ja 6 kertaa 2 on 12 plus 3, se on 15. Noin, ja sitten 1 kertaa vielä se 2, 6. Ja lasketaan yhteen. 6, 9, 10, 4, 4, 0, 9, 6. Toinen hyvin tyypillinen luku. Eli 4 kertaa kilo. 4 kertaa 0,24. Ja tähän tuli nyt se 4, 0, 9, 6 kertaa 10. Eli tästä kun jatketaan laskentaa, niin saadaan 4, 0, 9, 6, 0. Mulla on aina ollut huonot käsialat, varsinkin numeroissa, mutta yritetään saada selvä. Plus 256 kertaa 12 tekee 3072 plus 16 kertaa 3 on 208 plus 12 kertaa 1 on 12. Ja tästä kun ynnäillään, niin saadaan 4-4-2-5-2 kymmenkantajärjestelmässä. Eli tällä tavalla voidaan liikkua ainakin lukujärjestelmissä 10 tai 16 kantajärjestelmästä 10 järjestelmään. Vaatii vähän matikkaa, mutta ei mitään semmoista ihmeellistä, mitä ei niin kuin muuten pystyttäisi laskemaan. Kuten huomaatte, niin voi käyttää joko tuossa ihan perinteistä kertolaskua allekkain tai sitten jotakin muita vaihtoehtoja, jos niikseen haluaa, mutta nämä on kaikki vielä päässä laskettavia. Mä vaan otin tuossa viimeisellä rivillä oikopolun noissa kertolaskuissa, mutta ei nekään olisi ollut mitenkään erilaisempia. Ja sitten se on vaan summosta. Perustuu siis tähän niin kuin positioon ja sen ilmaisemaan kantaluvun potenssiin ja kertoimeen sitten, että tämä osa tässä tällä rivillä on se ydinjuttu. Sen jälkeen se on kertoja plus lasku. Eli periaatteessa ihan sama kuin luennolla, kun katsottiin, miten binääri muutetaan desimaaliksi. Tässä on kantaluku 16, siellä oli 2. Sitten tässä kerrotaan aina niin kuin A, C, D, C, tulee mieleen kuin rockibändi, niin vastaavalla desimaaliarvolla, mutta siellä binääripuolella on vain 0 ja 1. Eli kerrotaan 0 tai 1. Ja ne sitten lasketaan yhteen. Et tässä on vaan tosiaan siis kakkosen tilalta kantaluku 16. Ja sitten 0-9a f, niin siellä on vain 0 ja 1. Mutta muuten ihan sama periaate. Ja seuraavaksi mä ajattelin sitten, että lähdetään laskemaan tuosta äskeisestä luvusta eteenpäin ja tehdään siitä binääriluku. Tässä nyt on vähän enemmän vaiheita, mutta en tiedä, onko ne nyt niin paljon hankalampia. Eli meillä on luku 4, 4, 2, 5, 2. Ja tämä on kymmenjärjestelmässä.
Ja nytten tavoite on päästä sitten binääriesitykseen tuosta. Ja se, miten mä teen sen, on jakojäännöksien avulla. Elikkä nytten se kantaluku, johon me halutaan kaksi järjestelmää, niin tehdään ensinnä operaatio jakolasku kahdella. Ja sen jälkeen otetaan huomioon, mikä on jakojäännös siitä kahdella laskemisesta. Ja nämä on nyt ne kaksi operaatiota, joita hyödynnetään. 44252 jaettuna kahdella on parillinen luku, senhän tuosta heti. Niin sen jakojäännös tulee olemaan nolla. Mutta sitten tehdään se kahdella jakaminen, niin saadaan seuraava luku, jota voidaan lähteä taas tutkimaan sitten tässä prosessissa. Ja tuo puolitettuna se on 22 ja 250 olisi 125 puolet, niin tässä se on yksi enemmän, se on 126. Ja edelleen nyt sitten tuo on 10 järjestelmäluku. Ja silloin tämä on myös parillinen. Joten tänne kakkosen jakojäännös operaation tulee toinen nolla. Ja sitten siirrytään taas seuraavaan operaatioon, eli kahdella jakamiseen. Tämä menee äkkiä monotoniseksi, mutta ainakin tulee toistoa, että huomaatte, miten tämä prosessi meni. Yksi, yksi. Ja sitten tuosta puolet, se on 126, 120, 66 on 3, niin se on 063. Päässä lasku. No nyt meillä tulee ensimmäinen pariton luku, joten meidän jakojäännös tulee kahdella jakojäännöksellä laskettaessa olemaan 1. Ja siitä sitten lähdetään seuraavaa lukua hakemaan, eli 11063 jaettuna kahdella on 55 ja 31. Ja sitten se ykkönen on sieltä se jakojäännös. Eli täysiä osia lasketaan tuossa vaan sitten seuraavaksi luvuksi. Ja taas pääte on 31, eli pariton. Meillä on yksi jakojäännös. Ja voidaan sitten jatkaa, että meillä on 2765 kymmenjärjestelmässä tuo seuraava luku. Ja mä teen tämän nytten silleen, että mä on tulevaisuutta varten piirrän tähän väliin viivan. Sillä ei ole vielä mitään merkitystä, mutta näette kohta, mikä siinä on. Kympistä puolet on 5, siitä jää jakojäännöstä. Vitosesta puolet on 2 plus 1 jakojäännöstä. Kakkosen kanssa menee tasaan, tuloksena tulee 1 ja siitä jää 1 jakojäännöstä. Ja nyt te ollaan päästy loppuun, ei voi enää jakaa. Ja miten tässä nyt sitten nähdään, mikä se binääriluku on, niin lähdetään katsomaan täältä tätä saraketta tässä suunnassa. Ja tämä on samalla itse asiassa sitten sille varsinaiselle binääriluvulle oikealta vasemmalle suunta. Elikkä sitä tuossa ensimmäisenä, nämä kannattaa ryhmitellä 4 niin kuin sarjoiksi, niin pysyy vähän helpommin yleensä mukana, ja nelonen on näppärä luku sitten, kun mietitään tavuja ja sanoja ja muita tietojen käsittelyllisiä elementtejä. 0, 0,
Yksi. Jep. Mä en tiedä, mikä on Nibblen suomenkielinen vastine. Ja kun on tavoja ja sanoja, paitsi ja words, niin sitten on Nibble. En ole niin paljon käyttänyt, että olisi aktiivisanavarastossa suomeksi tuo. 1, 0, 1, 1. Sen jälkeen tulee 0, 0, 1, 1. Ja viimeinen lokero oli 0, 1, 0, 1. Ja siinä on meidän 44252 in binary kakkosjärjestelmässä. No, tämä on nyt se, mitä me lähdettiin hakemaan, mutta jos tätä nyt haluaa vielä pikkusen eteenpäin jatkaa, niin se, että miksi me käytetään tietojen käsittelyssä ja tietokoneissa ja tälleen, niin paljon binäärilukuja ja heksadesimaalilukuja, niin se on tietenkin mielenkiintoinen, että miksi me ei käytetä kymmenjärjestelmää, koska sillä me ollaan totuttu monet toimimaan näin niin kuin muuten. No, tietokone ymmärtää ykkösiä ja nollia. Elikkä näitä näin. Ja jos me tästä nyt lähdetään katsomaan, niin nämä neljän ryhmittelyt, joita varten mä nuo piirsin, nuo väliviivat tuohon, kun muutettiin tätä laskua. Niin lähdetäänpä katsomaan näitä. Mitä on 1100 esimerkiksi niin kuin ensinnä kymmenjärjestelmässä? 1100 binäärissä. Ja tämä nyt menee samalla tavalla kuin tuo ensimmäinen osa, missä me käytettiin heksoja. Eli 2 potenssin 0 kertaa nyt tuosta tuo 0. 2 potenssiin 1 kertaa tuosta tuo 0, ja ne summataan. 2 potenssiin 2 kertaa 1, ja tuolla on 2 potenssiin 2 kertaa 1. Ja 2 potenssiin 0, mikä tahansa potenssiin 0 on 1 kertaa 0, eli 0. 2 potenssiin 1 on 2 kertaa 0, ja nollan kertoimet on aina helppoja. Ne on aina tulo on 0. 2 potenssiin 2 on 4, ja se kertaa 1, eli se on 4. Ja 2 potenssiin 3 siis on 8 kertaa 1 on 8. Eli 8 plus 4 plus 0 plus 0 on 12. Ja nytten kysymys kuuluu, mitä on 12 heksoissa? Jep. Se. Eli kun A on 10, B on 11, 12 on C. Eli toi on C, ja jos me tehdään tämä sama operaatio näille muille, niin tiedättekö mitä tulee? Eli binäärijärjestelmä ja heksadesimaalijärjestelmä on tälleen helposti linkitettävissä toisiinsa. Sen takia heksoja kannattaa monesti käyttää esittämään näitä lukuja tuolla, mitä tietokone käsittelee sitten binäärimuodossa, koska niiden välillä on helpompi ehkä suhde kuin binääri- ja kymmenjärjestelmäluvun tai heksa- ja kymmenjärjestelmäluvun osalta. Mä jätän teidän harjoitukseksi varmistaa, että nuo muut tekee saman sitten A, C ja D, että ne on binääriesityksenä neljällä bitillä tai neljällä paikalla esitettynä tuolleen. Mutta sepä siitä. Onko jotakin, mitä haluatte kysyä? No tämä nyt ei ole kysymys, mutta kommentti. Eli sitten kun teette niitä harjoituksia ja tentissäkin, jos ja kun kysytään näitä laskutehtäviä ja niissä saattaa olla eri lukujärjestelmän lukuja, niin tietenkin se ensimmäinen askel on sitten, että tehdään, muunnetaan niitä lukuja samoihin lukujärjestelmiin ja suoritetaan siellä se laskutoimitus. Ja helpointa tietysti meille on muuntaa nämä heksat ja binäärit desimaaliluvuiksi ja laskea ne sitten.
mutta voi tietenkin muuttaa myös binääriluvuksi ja laskea niitä, varsinkin plus- ja miinuslaskuissa, niin voi laskea allekkain lasku toimii sielläkin ihan samalla niin. Periaatteella.